Nexus Station Season 2 on alkanut ja sen mukana myös uusi Season Pass on lähtenyt käyntiin. Pelin itsessään ei mitään uutta tekemistä ole vielä tullut, vaikka mä hieman olisin toivonutkin sitä jo tässä kohtaa. Käydään kuitenkin läpi uusia lisäyksiä sekä asioita, miten Nexus Stationista voisi tulla parempi peli ja miksi fiilikset tästä pelistä on useammalla negatiivisia. Laita ihmeessä tykkäys ja tilaa tää kanava, niin sä et missaa uusia videoita ja liity ihmeessä suomenkieliselle Nexus Station Discord-palvelimelle. Jokainen, joka liittyy sinne nyt hyvissä ajoin, vielä tulee saamaan itselleen harvinaisen beta-jäsenroolin, mitä myöhemmin ei sit enää koskaan saa hankittua. Mut ei siinä, mennään videon pariin. Pitkän odotuksen jälkeen Steam-versio on saapunut ja kaikki, jotka PC:llä pelaa, pystyy sen nyt Steamista lataamaan ilmaiseksi. Peli tuntuu yllättävän sulavalta ja sen puolin ei ole mitään valitettavaa, mutta kyllä tää hieman hutasten nopealta mobiiliporttaukselta tuntuu. Sillä itellä tää tuntuu just siltä, että mä pelaisin mobiililla, jonka kuva on vaan kaapattu tietokonenäytölle ja näppäimistöllä pystyy liikkumaan. Graafinen käyttöliittymä tässä on kans pieni miinus, sillä nämä kuvakkeet on turhan isot eikä pysty itse pelin asetuksista säätämään, kuten myöskään resoluutiota. Pelattavuus on ihan ok, lukuun ottamatta muutamia tilanteita, jossa jostain syystä ainakin itselläni välillä tuplahyppy ei rekisteröi. Eli tosiaan, koska tässä liikutaan vastilla ja sä pystyt hyppäämään W-painikkeella, niin välillä jossain parkourissa mä oon huomannut sen, että jos mä koitan hyppää, ja olisi vielä yksi hyppy käyttämättä, koska tässä pelissä on tuplahyppy, niin se ei lue sitä toista hyppyä, vaikka mä painaisin W-tä uudelleen. Jolloin mä sit tipun alas, koska se ei tuplahyppää. Sen lisäksi, jos sä oot Spectaja-modessa, niin sä et pysty lähettämään viestejä, tai ainakaan mä en oo pystynyt kertaakaan lähettäviä viestejä Spectaus-modessa. Tällaisia pieniä ongelmia toki alussa on ihan oletettavissakin. Osa, jotka tätä PC-julkaisun jälkeen on ollut pelaamassa, on saattanut huomata sen ongelman, että peli on kaatunut useampaan kertaa eikä maihin ole pystynyt joinaamaan. Mä toivon, että tää bugi korjataan mahdollisimman pian, mutta ei siitä sen enempää. Mä huomasin Steamissa, että tää peli on saanut vaihtelevat arvosanat ja useamman negatiivisen arvostelun, ja sillä voisinkin muutamiin tällaisiin tarttua nyt, sillä näitä on kuullut monen muunkin myös sanovan, ja se on yksinkertaisesti se, että tässä pelissä ei oo mitään tekemistä. Pelin on sanottu, että suunnitteilla olisi vaikka ja mitä kaikkea siistiä tulossa, mutta sitten jos me mietitään tätä koko skenaarioa, niin olisiko se ollut kuitenkin parempi julkaista tää peli vasta sitten, kun tässä oikeasti pystytään tarjoamaan jotain muutakin kuin parkouria ja hoopsia. Pitää nyt muistaa se toki, että tässä pelissä meni pari vuotta saada tää Early Access pisteeseen ja tää on pian parisen kuukautta vasta ollut pelattavissa. Mutta se just, että kaikki nämä pre-alpha-versiot, mistä mäkin on tehnyt video kohta pari vuotta sit, niin miten me ollaan niissä päästy vaan tekemään? No, yllätys yllätys, sitä parkouria ja hoopsia vaan. Eli me ei olla päästy mitään uutta kokemaan yhtään missään versiossa näissä, vaan pelkästään ne kaksi muotoa, eli parkour ja hoops. Ne kaksi on ne, mitä meillä on tässä 2 vuoden aikana tarjottu. Nyt kun se tuli Early Accessiin, niin mä oletin, että nyt ne lähtis tuomaan seasoneittain uutta lisäystä pelin, mutta näin mä olin väärässä, sillä Season 2 käynnissä ja tässä pelissä on edelleen vaan parkour ja hoops. Tässä on just se, että kauan ne vielä odotuttaa pelaajia näillä, koska on hyvin varma, että pitkään pelaajat ei jaksa tätä menoa. Että kyllä niitä päkkejä ja kaiken maailman mikromaksuja tähän peliin saadaan tuotua, ja niitä jo löytyykin iso lista, mutta varsinaista kontenttia ei. Koska sit jos aikaa kuluu paljon ja vaikkapa joku PvP tuodaan peliin vihdosta viimein, niin täyttääkö se odotukset? Mitä jos se floppaa, että pelaajat on just silleen, että tätäkö me ollaan tässä odotettu kauan, kun meillä ei ole mitään varsinaista konfirmaatioa mistään, me ei tiedetä miten mikäkin mekaniikka tulee toteutuu, esim. PvP tai kalastus, miten ne toteutetaan. Kun katsotaan esim. Tätä PC-versioa, niin sä lyöt pelissä E ja G-näppäimistä, mutta varsinaisesti sä et pysty targettaa esim. Hiirellä, koska tää ei lyö hiirestä, vaan sun pitää olla vierellä ja lyödä sit niin poispäin. Niin miten nämä tullaan toteuttaa tässä pelissä? Miten PvP tulee toimii fiksusti tai kalastuksessa, miten sä kalastat? Kyllä te varmaan tajuatte pointin. Sitten se, mistä moni ei pidä, on se, että tää peli rahastaa todella paljon.
Ilmaispelaajana sun on lähes mahdoton, vähintään ainakin ihan sairaan vaikeeta saada mitään siistiä itemiä hommattua, sillä kolikoiden saaminenkin, vaikka se daily-raja on nostettu, niin on todella hidasta siihen nähden, että kun näissä päkeissä on todennäköisyysprosentit, niin Legen saaminen sieltä ilmaispelaajana on todella vaikeaa, joka pakottaa sut melkein ostamaan krystalleilla kolikoita, jotta sä voit availla päkkejä paremmin. Etenkin nyt, koska tää viimeisin päkki, mikä tuli, on rajatun ajan täällä shopissa, niin se tuo just sen efektin siihen, että ilmaispelaajana, jos sä haluat saada NCP-itemin, eli vaikkapa Legen, jonka todennäköisyys on 0,02%, niin hädin tuskin tuut sitä saamaan, mutta ei hätää. Pistä Visa vinkumaan ja osta kolikoita, jolloin pääset kokeilemaan sitä käyttäjäystävällisemmin. Vaikka tosin silloinkaan Legen saaminen ei ole taattu. Eli tiivistettynä se on mennyt näin. Sä oot aloittanut pelin, sun on täytynyt ostaa oikealla rahalla krystalleja, jos oot halunnut hommata itselle season passin. Ja toki, jos sä haluat avata niitä paketteja ja saada helpommin uusia itemeitä, niin ostapa siitä vielä vähän lisää krystalleja, jotta sä saat niitä helpommin auki. Uusi update tulossa. No, mitä se sisältää? No, se sisältää uusia talvi-itemeitä, jotka on muuten sitten rajatun ajan myynnissä. Ja miten sä voit sellaiset saada? On ostaa oikealla rahalla. Nämä 350 krystallin maksavat Eagle Wingsit ollaan nyt muokattu talviversioksi ja hintalappu näille on 35 €. Eli nämä Wingsit on hitusen muokattu talviteemaiseksi ja hintaa löytyy melkein 40 yhdestä itemistä. Lukuun ottamatta nämä muutkin itemit. No, ei muuta kuin ostelemaan, sillä nämä on NCP-täkille merkattu, eli ei tuu koskaan enää palaamaan kauppaan, joten kannattais nyt ostaa vaan. Pitää muistaa, että tässä kohtaa peli on sit edelleen vaan hoops ja parkour. Tästä moni pelaaja ei pitänyt, kun muutenkin jo rahaa painettu peliin Early Accessin julkaisusta asti tähän, mutta ei hätää, sillä uusi lisäys tulossa peliin. Mitäs tällä kertaa? No, ei varsinaisesti mitään tekemistä teille vieläkään, mutta me tuotiin teille uusi päkki, mitä te voitte avata, jota tällä kertaa voi avaa kolikoilla, mutta kolikoita on sit tosi hidasta saada tämän päkin hintaan nähden. Ja tehdään sellainen temppu, että kaikki nämä perusitemit, mitä te todennäköisesti saatte, ei oo NCP-täkillä, eli niitä voidaan tuoda myöhemminkin takas myyntiin. Mut kaikki nämä harvinaisimmat, eli epikit ja leget, joita on tosi vaikea saada, niin laitetaan ne NCP-täkeillä, niin ehkä se motivoi teitä avaamaan sellaiset. Mut nyt koska tää päkki tuotiin kolikoilla myyntiin, niin tehtiin sellainen temppu, että krystalleilla ette muuta sit enää saa 45 000 kolikkoa, vaan me puolitettiin se määrä. Joten jos haluatte sen aikaisemman määrän, niin ostakaa se vaan 2 kertaa krystalleilla. Ja näin on sellainen tilanne, että jos sä oot ilmaispelaaja, niin sun on aika vaikea saada NCP-täkillä olevaa itemiä. Sun täytyy aika hyvä tuuri käydä ja pelata paljon, jotta sä voit semmosen saada. Mutta jos sä haluat saada semmosen todennäköisemmin, niin ei muuta kuin vinguttaa korttia vaan. Uusi update eli Season 2 alkaa nyt, ja mitäs tähän peliin tuli, niin perus Season Pass, jonka voit ostaa krystalleilla, mutta eipä muuten mitään tekemistä. Tässä on se ongelma, mistä moni on vihainen, että tää peli rahastaa tosi paljon ja heittää just noita NCP-itemeitä sellaisiin itemeihin, jotka on aika lailla oikealla rahalla vaan saatavilla. Et sen sijaan, kun suunnittelette näitä rahastustemppuja, niin pitäisikö sitä alkaa tuomaan myös kontenttia lisää. Sillä tällä menolla en yhtään ihmettelis, vaikka tää peli floppaisi täysin. Omasta mielestä alkuun oli ihan jees, mut vähän hiipunut silleen, että olisiko kuitenkin kannattanut sit vaan odottaa ennen kuin tätä Early Accessiin tuo. Etenkin jos uutta lisäystä tähän peliin ei ole lähimaillakaan tulossa, ja mä en nyt puhu näistä päkeistä ja oikealla rahalla ostettavista itemeistä, kun kyllä niiltä sellaisia listoja löytyy, että kyllä niitä voidaan tuoda, mut kontentista. Kaikkea tekemistä tällaista, niin jos ei tällaista ole lähimaillakaan tulos, niin mä oon tosi pettynyt. Sori, mut näin se vaan on. Joo, mun on helppo sanoa asioita, kun mä en tiedä mitä siellä taustalla tehdään. Varmasti se on isot suunnittelut ja visiot asioista, en mä sitä epäile, mutta tää peli saa kritiikkiä tästä jo nyt, ja yllättäen PC Launch-päivänä muuttui positiivisesta vaihtelevaan hyvin nopeasti. Mä tuun antamaan pelille mahdollisuuden, ja mä oon Commander Kolta kuullut, että tähän peliin lisätään niin nopeasti kun pystytään uusia lisäyksiä, mutta tällä hetkellä se fiilis on tää aika monella.
Miten mä olisin itse tehnyt ton, niin koska näillä on nämä seasonit nyt käytössä tässä pelissä, niin eikö se olisi ollut yksi hyvä ratkaisu, että tuodaan aina jotain uutta seasoneittain. Kuvitellaan nyt Season 2, kun se alkoi. Se on vähän tällainen ritariteemaa muistuttava, niin eikö olisi ollut aika siistiä, että Season 2 alkaa, tulee uusi kausipassi ja vaikkapa PvP, koska se liittyy hienosti siihen seasoniin. Tälleen me oltais saatu uutta tekemistä, uusia itemei, ja jos tää peli tekisi trailerin jokaisesta seasonista aina, niin se saisi näkyvyyttä. Esimerkkinä nyt tälleen näin. Vaikkapa Season 4 olisi nyt kesäteema. Se tulisi jossain kesäaikaa, niin tulisi kesäteemainen kausipassi, tuodaan kalastuspeliin ja kaikkea muuta mitä siihen seasonin teemaan sopii. Ja sitä promottaisi just trailerilla. Mä näkisin hienona sellaisen sinemaattisen trailerin alun ja sit siinä näkyisi lopussa vähän gameplaytä, loppuun tulisi se Season 4 kansikuva ja pelattavissa nyt. Jänne. Näin näitä trailereitakin pystyttäis promoamaan mainoksina, jengi huomaisi aina, että okei, nyt on tullut uutta lisäystä peliin, tosi moni uusi pelaaja löytäisi tämän pelin, ja näin sitä seasonia odottaisi aina innolla. Toki jokainen seasonin ei tarvis olla sellainen, että tulee jotain isoa, mutta nämä pystyis hyödyntämään tosi hyvin seasoneita tuomalla peliin pysyviä lisäyksiä, kuten kalastus, mainaus, PV-dungeonit ja niille omateemaiset passit, ja sit sellaisia pienempiä seasoneita, kun tulee vähän pienempiä lisäyksiä, tai vaikkapa rajallisia lisäyksiä, kuten Pixelverseissa vaikkapa Black Tower. Eikä niin, että tuodaan tää sama trailer 2 kertaan peräkkäin, mutta toisessa vaan promotaan, että Early Access on nyt saatavilla. Koska kun tota katsoo, niin se ei oikein sytytä silleen. Mä en yhtään ihmettele, jos jokut pelaajat on skipannut, koska toi oli mun mielestä aika mid. Se voi johtua myös siitäkin, että siinä esiteltiin aika lailla sellaisia asioita, jotka me tiedettiin jo. Parkour ja hoops, jes, kivaa. Niitä ollaan jo tässä viimeisen 2 vuoden aikana päästy jo pelaa. Tää on se, miten mä olisin itse tän ehkä tehnyt ja lähtenyt julkaisemaan tätä peliä Early Accessiin vasta kun näitä oikeesti on saatu hyvälle mallille. Koska nyt peli menettää arvoaan sillä, että moni kyllästyy ja on aika rahastuspainotteinen ollut siihen nähden, että tässä pelissä ei ole hirveästi tekemistä. Nämä on kuitenkin mun sekä monien muiden näkemyksiä, mikä tässä pelissä on ongelma ja miten sitä voisi parantaa. Mä en oo pelintekijä, joten mun on turha silleen pätee miten asiat tehdään, koska ne varmasti tietää kokemuksellaan miten asiat hoidetaan ja millä aikataululla. Mut mun mielestä näistä on oikeasti hyvä puhua ja ehkä näistä jotain saa ja mahdollisesti parantaa. Mä uskon, että joku deveistä tämän videon tulee näkemään, joka on hyvä, koska mun mielestä on parempi käydä läpi negatiivisia asioita, jotta ne voidaan muuttaa positiiviseksi. Sillä positiivisia asioita mä en ole nyt tässä käynytkään, koska niitä ei tarvii käydä, koska no, ne on jo positiivisia. Me halutaan tästä hyvä peli, joten toivottavasti se myös toteutuu. Vaikka mä saatan kuulostaa siltä, että mulla olisi hirveä kiire saada tähän kaikkeen, niin se ei ollut mun tarkoitus. Mä oon alusta asti sanonut sen, että annetaan aikaa ja luotetaan prosessiin, koska ton varhaisessa vaiheessa tällaisen pelin tekeminen ei ole niin yksinkertaista ja se on helpommin sanottu kuin tehty. Ja sillä mä halusinkin nyt painottaa sen, että katsotaan mitä tulevaisuus tuo mukanaan ja annetaan tälle pelille mahdollisuus. Kuitenkin mä oikeasti toivon, että alkaisi pikkuhiljaa tulemaan jotain lisäystä, koska on tässä aikaa mennytkin. Mä tuun kertoa mun oman mielipiteen tästä pelistä silloin kun tää peli varhaisesta vaiheesta poistuu, sillä mä uskon, että siinä kohtaa jo ollaan saatu tarpeeksi hyvä kuva, minkälainen peli tää on. Nyt mä haluan kuulla sun mielipiteitä ja asioita tästä pelistä, mitä mieltä sä oot, laita tonne kommentteihin ja jatketaan asiaa siellä. Kiitos kun katsoit, nähdään taas seuraavissa videoissa ja liveissä, se on moi!